No niin, moikka kaikille. Mä kuvasin tuossa äsken tuota Work With Me-videota, joka todennäköisesti julkaistaan ennen tätä videota. Niin olette sen videon jo saattaneet nähdä. Ajattelin tehdä nyt tän naruriimututoriaalin vihdoinkin. Joku saattaakin muistaa jollain Work With Me tai My Day-videolla jotain vuosi 2 sitten. Että mä sanoin, että mä siinä kuvasin sen naruriimututoriaalin. No niin mä kuvasin, mutta mä oon ilmeisesti onnistunut poistamaan ne klipit tai siis sen tutoriaalivideon, minkä mä silloin tosiaan kuvasin, koska mä en löydä sitä mistään. Todennäköisesti mä oon siis poistanut sen, joten nyt mä kuvailen uudestaan tämän tutoriaalin. Ja mulla on tällä kertaa mallina tässä Jupi. Ja siirrytään vaan suoraan tähän tutoriaaliin, ettei tuu hirveän pitkästi höpistyä tässä alussa. Elikkä se mitä sä tarvit naruriimun tekemiseen on aika yksinkertaista, eli sä tarvit oikeastaan vaan narun. Ja mahdollisesti sit, jos sulla on liikaa narua, niin tarvit myös sakset. Ja tietysti se hevonen, jonka päälle sä sen teet. Eli mulla on tällaista, mitähän tää on, vähän tällaista jotain vaalean punaisen ja vaalean oranssin välistä tällaista narua. Niin tätä tarvii tosiaan noin pari metriä. Se riippuu siitä hevosen koosta, että minkä kokoiselle sä sen teet. Tässä on nyt varmaan 2,5 metriä tätä narua, koska Jupi on aika isokokoinen, mutta noin 2 metriä on niin kuin sellaiselle, ainakin mun normikokoiselle tilarille olisi, mitä tarvii tätä narua. Ja tosiaan naruja näitä naruriimuja varten mä oon ostanut muun muassa Kirpputorilta, sitten joistain lankakaupoista löytyy, sitten käsityö, kangas, askartelukaupoista ja jostain satunnaista löytyy myös näitä naruja. Mutta joo, lähdetään tekemään tätä nytten. Ja ihan aluksi mä teen tänne näihin päihin solmut, kun täällä ei ole vielä solmuja, jottei se tässä tekovaiheessa nyt purkaudu enempää. Sitten mä laitan nämä päät yhteen ja katon täältä tämän keskikohdan, joka olisi tässä. Ja laitan sen tuohon Jupin turvan päälle. Sitten mä aloitan yleensä täältä toiselta puolelta. Eli suunnilleen tähän suun korkeudelle tulee solmu. Eli perus tällainen solmu. Ei kannata kiristää sitä vielä hirveästi, koska siitä pitää sitten pujottaa tää toisen pään naru läpi vielä. Eikä tohon kohtaan. Ja sitten tänne toiselle puolelle samaan kohtaan solmu. Näin. Jos me katsotaan edestä, niin se on ihan pikkasen tästä suusta ylöspäin noin solmut. Sitten seuraava vaihe on varmaankin vaikein tässä naruriimun tekemisessä. Eli tänne alle pitäisi tehdä sellainen solmu, jossa on semmonen niin kuin lenkki, johon saa riimun naru esimerkiksi kiinni. Sitten mä koitan näyttää teille mahdollisimman selkeästi nyt, miten mä teen tämän solmun. Nyt ollaan tosiaan täällä Jupin leuan alla. Mä yhden sormen ympärille kiepsautan tämän, niin kuin näin. Sitten mä vedän niin kuin tästä ylitteen tuonne taakse tän lopun hännän. Nyt se on niin kuin tässä mun ympärillä tälleen. Löydetään pikkasen tätä tästä edestä. Eli tää joka tulee täältä takaa, niin laitan sen tästä läpi. Siihen tulee tälleen niin kuin solmu ja sormi pitää edelleen tuota lenkkiä tuolla. Sitten vaan kiristetään näin. Ja siinä on tällainen lenkki nyt. Ja sitten vaan käännän tän oikeinpäin, jotta narut lähtee tänne taakse. Ja sittenhän tässä on niin kuin Jupin leuka. Täällä on leukakuoppa suunnilleen tänne. Tehdään sitten taas ihan normisolmu. Eli solmitaan nämä molemmat narut yhdessä. Sitten otetaan tämän puolen naru tästä. Eli katsotaan, että tämä ei mene tänne niin kieroon, että se on suorassa. Ja otetaan se tästä ylös. Ja sitten suunnilleen tähän korvan taakse tai korvan pikkasen alapuolelle, miten tykkääkään, pitäisi tehdä sellainen lenkki. Mä mittaan nyt about tohon asti. Sitten vaan teen tähän periaatteessa solmun niin, että tää lenkki jää tonne. Noin. Ja tässä säätää sen korkeuden sit sellaiseksi kun haluaa. Mun mielestä se on ihan hyvä tossa. Sitten katsotaan, että tää alahihna on täällä niinku ihan keskellä, että se ei tuu niinku johonkin tänne sivulle. Se pysyy tossa keskellä. Sitten tää tulee tähän kohtaan näin. Sitten meidän pitää pujottaa nyt tämän puolen pää tästä ja sitten toisen puolen solmusta läpitte. Eli löysetään pikkasen tätä solmua. Laitetaan tää pää täältä. Katsotaan, että on oikealla kohdalla. Suunnilleen tossa. Kiristetään pikkasen solmua.
Sitten tosiaan tää naru tulee tästä solmusta. Tulee niinku nyt tähän taakse. Elikkä se on tää taajempi tässä. Laitetaan tosiaan turvan ympäri, katsotaan, että tulee niinku saman pituiseksi kuin tää toinen puoli. Ja sitten laitetaan tästä toisestakin solmusta läpi. Elikkä näin. Kiristetään vähän. Elikkä nyt se tulee tuosta turvan ympäri. Ja tosiaan tässä turvaosassa nyt on nämä 2 narua. Sitten ollaan tosiaan tällä puolella. Ja tässä on nyt tää pää, joka me pujotettiin turvan ympäri. Ja sitten tää toinen pää tulee täältä leuan alta. Ja meidän pitäisi tehdä solmu suunnilleen tähän korvan kohtaan. Eli samalle korkeudelle, mistä tää toisen puolen lenkki on. Niin katsotaan, että ne on samanpituiset. Että tulee samaan kohtaan jonkin tohon. Eli ihan perussolmu siihenkin. Näin, eli siinä on nyt solmu. Sitten laitetaan nämä molemmat päät menemään tästä niskan takaa. Ja ne solmitaan sitten niin kuin tähän lenkkiin kiinni. Ja ennen kuin nyt solmitaan vielä tonne, niin siis puhuin äsken tämän solmun kanssa, joka tulee tähän puolelle. Että katsotaan, että se on samassa kohdassa tämän lenkin kanssa. Sen pystyy tästä edestäkin helposti tarkistamaan. Eli nämä on samalla etäisyydellä nyt tuosta niin kuin keskijutusta. Seuraavaksi tosiaan laitetaan nämä narun päät täältä korvien takaa. Ja pujotetaan ne tästä lenkistä. Näin, ja sitten vaan tehdään solmu. Tässä kohtaa mä nyt kiristelen nämä kaikki solmut täältä. Elikkä nämä turvalla olevat solmut. Sitten tää alalenkki ja toi toinen solmu. Sitten myös tämä lenkki tästä. Sitten tämä solmu tästä. Noin. No nyt kiristeltynä. Sitten tässä kohtaa lyhennettäisiin nämä narujen päät, jos toinen on jäänyt paljon pidemmäksi. Mutta mulla tuli aika hyvin samanpituiset näistä päistä nyt. Mä vähän lyhennän tätä hapsua tästä, kun se on pikkasen liian pitkä. Noin, nyt mun mielestä aika hyvän näköiset. Mä tykkään vähän jättää tästä toisesta päästä yleensä pikkasen pidemmän kuin toisesta. Niin sen takia nyt leikkaan nyt ihan saman pituuteen. Ja jätän nyt tosiaan tähän vähän säätövaraa, koska tää on myyntinaruriimu. Niin jos joku haluaa sitten säätää vähän isommalle hepalle, niin sekin on mahdollista. Eli tässä nyt oli vihdoin se ohje, että miten tehdään naruriimu. Ja tähän alalenkkiin saa tosiaan riimunarun kiinni. Tällä mulla on tää yksi myyntipehmonaru tässä. Siinä oli nyt tosiaan tämänkertainen ohje. Kommentoikaa tonne videon alle, että mitä tutoriaaleja sitten haluaisitte seuraavaksi nähdä. Eli vaikka mistä varusteista tekisin. Mä oon aika pitkälle nyt nämä omat suunnitelmat tässä tehnyt jo. Eli ihan vapaasti saa heittää ideaa tonne alle, että mikä varuste esimerkiksi seuraavaksi tehtäisiin. Ja esimerkiksi, että minkä varusteen tekemisen kanssa teillä on hankaluuksia. Niin mä pyrin sitten tekemään näistä tutoriaaleja. Kuvataan nyt vähän toiseltakin puolelta tätä. Elikkä täältä näyttää. Ja mitä mä tässä nyt enää mitään turhiin häpättelemään. Ei sitten muuta kuin, että hyvää päivänjatkoa kaikille ja nähdään ensi videolla. Moikka!